Dodi, tänään on se päivä, kun me kaivetaan ostohousut naftaliinista ja lähdetään käymään motokeitaalla. Katsotaan, mitä tapahtuu. Hyvää päivää. Täi. Ei mitään, se kummempia. No niin. Se nyt käyty fillarilenkillä ja se nyt kävi silleen hassusti, että pääsi semmonen sähköpyöräkärpäinen punaiseen. Se on kyllä paha. Siihen jotain, ei jotain tehdään ja mä oon kuullut, että teiltä löytynyt lääkkeitä kuitenkin siihen. Oh, kyllä. Ei pelkästään testipyöriä vaan. Ei, kyllä me saadaan ihan. Vähän joutuu menettämään rahaakin. Joo, mutta se on hyvin vähän yleensä. Kuluu prosessiin ilmeisesti. Kyllä, rahalla saa ja levolla pääsee. Juuri näin, niin se on niin. Joo. Okay. Katsottiin viimeksi läpi niitä vaihtoehtoja vähän tossa ja nyt tarvitsisi sitten miettiä vähän, mikä voisi olla mulle se järkevin peli ehkä tässä kohtaa. Ja budjettimme kaikilla, niin jos lähdetään liikkeelle siitä, että pidetään kasia maksimina ja katsotaan vähän, mitä sen ympärille saadaan rakennettua. Kyllä sillä saadaan sulla jo hyväkin peli. Tuosta voidaan katsoa vähän vaihtoehtoja tuolta, noin. Jos mennään, niin oikeastaan jos kasia pidetään maksimina, niin sinnehän asettuu tämä turbolevo. Joo. Eli tämä niin kuin alkupään malli, eli siinä, missä on 500 akku. Joo. Sitten on rokkarin alustaa. NX:n vaihteita ja semmoista. Sitten jos mennään vähän budjetissa ylöspäin, niin löytyy sitten toi komppimalli, mikä menisi aika lailla naflitsoon sen sun budjettis kanssa. Joo. Et siinä on sitten jo 700 akku, mikä on yleensä se, mitä nyt eniten halutaan. Ja Foxin osilla ja vähän parempaa seppälää muutenkin siellä sitten löytyy. Joo. Ja mites tästä on sitten niin kuin ylöspäin, jos mennään niin sanotusti yli budjetin, niin no sit mennään komppikarboniin, eli sit saadaan hiilikuturunkoa siinä ja sitten tulee Mastermind TCU, eli tämä uusi näyttö tulee siihen. Joo. Ja sitten jos mennään vielä ylöspäin, niin sitten löytyy tietenkin eksperttiäkin rupeaa löytyy sieltä sitten. Mennään sitten tuonne vähän ronttikymppiin, mutta eihän sekään vielä paha ylitys ole. Niin, mikä niin on kellekin paha, mutta niin. Juuri näin. Niin joo, kyllä mä sitä mietin ja vähän tuossa pohdiskelin, että mitä se voisi olla. Ei lähdetä sieltä hintaluokan alkupäästä, mutta jos otetaan sitä välistä. Tällainen järkevä. Järkevä nimenomaan, tai mitenkö se järkevä, mutta joka tapauksessa. alumiiniversio ja sillä isommalla akulla. Et sehän oli se testipyörä, mitä mä kävin kokeilemaan, niin sehän oli sillä isommalla akulla. Joo, se on just se komppimalli, mitä sä käy kokeilemaan. Mites teillä on näitä vehkeitä, niin joudunko mä monta kuukautta venaan, kun lataa vai? Ei, kyllä sä saat niinku pyörä heti eteen. Niin, että löytyy lattia. Joo. Okei. Okay. Ettei ne vahingossakaan kuume pääse menee ohitteen. Se on juuri näin. Joo. No perhana. Lähdetäänkö me tästä hieroon kauppoja? Ei mitään, ruvetaan sitä leipoa sulle. Tarvii tehdä silleen, me laitetaan kamera poikki. Ei vaimo edes tiedä paljon, että se joutuu. Siis 800 euroa. Juu. Hyvä. Ei mitään. Ja kiitä hei taas yhteistyöstä, niin lähdetään tästä hieroon. Eli tällä säädetään nyt sitten ilmeisesti jotain sähköpuolta tästä vehkeestä. Joo. Eli mä näytän sulle nämä perussysteemit sieltä. Eli nyt me ollaan löydetty sun pyörä. Eli sitten me mennään tuonne ruudukkoon. Oikeastaan säädä on se meillä se tärkein työkalu. Täällä se kertoo Eco, Trail ja Turbo. Ne on ne avustetasot plus sitten se moottorin maksimiteho. Joo. Niitä me päästään täällä nyt sitten muokkailemaan prosentin tarkkuudella mitä tahansa. Eli käytännössä mä voin niinku näitä kolmea vaihtaa suoraan tuolta myös niinku pyörän kautta. Eli esimerkiksi itse mä pidän Eco siinä tavallaan mitä mä käytän ajossa. Mulla on siellä, onko mulla 20 ja 25 ne säädöt. Joo. Traili on sitten 50 ja se on sitten se, kun tulee ylämäkiä ja muita. Ja turbo oli sitten 100 ja oliko 80. Sitten täällä on se kiihtyvyysvaste. Eli mitä suurempi lukema täällä, niin sen nopeammin se reagoi siihen sun polkemiseen. Ja sitten se sutle, mistä mä puhuin. Eli se, että kuinka paljon se tavallaan auttaa sua se pyörä
sun tekemättä mitään. Ah, okei, eli se tarkoittaa niin, sitä. Eli käytännössä, jos mä heitän nää maksimiin, niin ei tarvitse kuin pyörittää kampia, niin se... No käytännössä näin. Joo, okei, okay, joo. Sitten mennään tuolta tonne aloita ajo, ja sieltä smart controlli päälle, niin me saadaan sen joko sen ajon keston mukainen, ajon matkan mukainen tai sykkeen mukainen avustus sulle käyttöön. Ja täällä ajon pituus tunti, jäljellä olevat nousumetrit, eli tavallaan sä pääset tässäkin säätään sitä, montako nousumetriä sulla on siinä matkan aikana. Niin, jos tietää lenkin etukäteen. Niin. Ja sitten taas tää, että kiipeämisvaste, niin kuinka kauan se pitää sillä tietyllä tasolla sen avustuksen ennen kuin se lyö sulle enemmän paukkuja sinne. Joo. Eli jos sä haluat mennä sille koko ajan sillä samalla avustetasolla, niin sä pystyt sen täältä säätämään. Tai että kun tulee ylämäki, niin sä pystyt sen laittamaan vaikka nollaksi ja se rupeaa saman tien, kun rupeaa niin kuin kepsin mukaan pyörä nousee ylämäkeen, niin se antaa sulle lisää voimaa sinne. Okei, okay, joo. Ja sitten se, että paljonko on akkua jäljellä, kun lenkki olisi loppu. Niin justiin, sä senkin. Eli siellä on vähän niitä, jätät niitä varoja tavallaan sit siihen. Joo, että, kyllä. Toihan on fiksu sitä. Jos on niin kuin ajohaluja ja lupaa kotolta pidemmälle. Niin, no niin. Ja sitten on ihan sama se matka. Joo. Sä ajat sinne sen, kuinka pitkään sä ajat, paljonko on mahdollisesti nousumetrejä. Mitä tarkemmin sä pystyt antaa sen, niin sitä paremmin toi vaan toimii. Toi. Ja sitten on, jos käyttää sykemittaria, niin sä saat sit sitä kautta. Toi on mielenkiintoinen kyllä testata. Itse en ole kokeillut sitä, niin en pysty sanoon, että kuinka nopeasti se siihen reagoi. Että yleensä kun tulee joku ylämäki ja itse rupeaa polkeen siihen, niin tuntuu, ettei siihen kyllä kerkiäisi kukaan. Joo, kun se syke nousee sitten niin tappiin. Että, kyllä. Että sitä en tiedä, että minkälaiselle lenkille toi on niin kuin hyvä. Okay. Hyvä toi. Joo, mutta, mielenkiintoinen kokea. Kyllä, kyllä. Tämä on nyt sulle säädetty. Totta kai puhutaan niin kuin perussäädöistä. Sulla on kokemusta onneksi vähän sieltä tavallisen pyörän puolelta, että siitä, että mikä sulle on se mieluisin alusta. Joo. Pyörässä, kun on enemmän painoa, nousittamatonta massaa on huomattavasti enemmän, niin myöskin se iskari käyttäytyy vähän eri lailla nyt sulla kuin joo, siinä toisessa pyörässä. Että alusta tuntuu huomattavasti pehmeämmältä ja mukavammalta. Joo. Niin sen säätäminen on vähän eri sitten kuin siihen toiseen, mutta sä kyllä löydät sen varmasti siellä. Se löytyy kokeilemalla varmasti. Kyllä. Joo. Ja muistat nyt sitten vaan, että ei ole mitään tyhmää kysymystä, on vaan tyhmiä kysyjiä. No niin. Eli jos sulla on joku ihan mitä tahansa kysyttävää, niin joo, niitä niin, varmasti tulee niin, mieleen. Niin sähköpostia soittoo tai tuu poikkeen. No niin. Ja mitä sitten? 300-500 kilometriä, niin voitaisiin tsekkailla sitä ensihuollon. No niin, no se olisi ollut mun seuraava kysymys, niin, koska joo, mä hinaan sen takaisin. Joo, mä yritän sen aina muistaa sanoa. Hyvä. Niin, juuri näin. Se ei toki ole mikään niin kuin näiden takuitten ja muiden esteet. Joo. Joo, jos itsellä pysyy ne työkalut käsissä, niin fine. Ja kaikki löytyy tieto internetistä. Sulla on siinä ostajan manuaalissa ja muussa, niin sulta löytyy kaikki momentit ja kaikki. Ja kaikki okay, varaosanumerot ja kaikki niin kuin spessu näihin omiin osiin. Okei, okay, se on hyvä. Löytyy joo, kaikki tiedot sieltä, että sä pystyt vähän tarkkailemaan noniin, itsekin sitten välillä sitä, että kaikki hieno, on kondiksessa. Tämä meni hei oikein vaivattomasti tämä homma. No tarkoitus oli, että se menisi aina tälläin. Hyvä. Jes, minä kiitän paljon. Kiitoksia. Mä avaan sulle ovenni. Jes, kiitos. Näinhän siinä sitten kävi, että pyörä tarttu motokeetalta matkaa. Voidaankin viikata nää ostohousut toivottavasti taas hetkeksi aikaa tuonne. Ja seuraavassa jaksossa lähdetään sitten tutustumaan vähän tarkemmin tuohon meikäläisen kamppeeseen ja mitä tuli ostettua. Mennään vähän testaa ja tutustutaan tekniikkaa, katsotaan se pesujuttu ja vähän varusteita yömäs. Käydään myös sitten, kun vähän lumet sulaa enemmän ja tulee kevät, niin tuo rinteessä katsomassa, että mitä me keksitään tuollaisella sähköpyörällä alamäessä. Lisää näistä. Stay tuned. Ja hei, muista tilata kanava. Sitä alta. Yes.